Se on Vespotas. Morjes. Tässä morjes. Ja tota. Luetaan taas Amitähtien lapsikirjaa eteenpäin. Tuota, eli viimeksi oli osa kappaus Ufoon. Ja nyt on kuudes luku. Mittasuhteet. Eli ne lenteli siellä jossain Afrikaan ja Intiaa yläpuolella. Ja sillä aluksella. Ja nyt tämä jatkuu tästä. Ja tämä on tosiaan 6 mittasuhteet. Laskeuduminen noin. Katsotaan, sehän toimii. Toimii oikein okay, Laskeuduimme noin sataan metriin ja risteilimme kaupungin yllä. Minusta tuntui, kuin olisin nähnyt unta tai katsellut elokuvaa. Talot olivat erilaisia kuin kotona ja kadulla kulkeilla miehillä oli valkoinen turpaani. Eli nämä on nyt siellä Intia yllä, joo. Minua hämmästytti ihmispaljous. Kotikaupunkissani sellaista oli vain pääkadulla ruuhka-aikoina, mutta täällä ihmisiä oli kaikkialla. Se oli aivan uusi maailma. Kukaan ei nähnyt meitä, sillä merkkivalo ei palannut. Äkkiä palasin todellisuuteen. Isoäiti. Mikä häntä vaivaa? On jo valoisaa. Hän on varmaan herännyt ja ihmettelee, missä olen. Palataan pian takaisin. Minun juttuni jaksoivat yhä riemastuttaamia. Isoäitisi nukkuu kuin tukkipete. Hän on maapallon toisella puolella ja siellä on keskiyö. Täällä kello on kymmenen aamulla. Eilen vai tänään aamuilla Eilen vai tänään aamulla? Kysyin aivan aikaerotavan sekaisin päässäni. Huomis aamuna, hän vastasi. Älä ole huolissasi. Milloin isoäitisi yleensä herää? Jotakuinkin kello puoli yhdeksän. Sitten meillä on kahdeksan ja puoli tuntia aikaa, eikä siinä vielä ole huomioitu ajan venyttämistä. Minua huolestuttaa, käydään edes katsomassa. Mitä haluat nähdä, hän voi olla hereillä, voimmeko kurkistaa sinne? Ami viiritti monitorinsa ja mantereemme rannikko elvestyi näkyviin. Sitten kuva putosi valtavalla vauhdilla kohti maata. Pian näin Lahden, kylän ja talon rannalla. Näin katon ja vihdoin isäätini. Siellä hän nukkui suu avoimena. samassa asennossa kuin viimeksikin. Hänellä ei tunnu olevan nukkumisvaikeuksia, Ami huomaatti ja jatkoi. Tehdäänpä pieni temppu, että sinä rauhoitut. Hän otti esiin pienen mikrofonin ja viittasi, viittasi minua pysymään hiljaa. Hän painoi nappulaa ja sanoi, shh. Isu -häiti, isu kuuli äänen, heräsi ja me nousi ylös. Hän meni kohti ruokasalia. Saatomme kuulla hänen askelansa ja engityksensä. Hän näki puoliksi syönen ruokaannokseni pöydällä ja veisen sen keittiön. Sitten hän meni kohti huonettani, avasi oven, sytytti valon ja katsoi sänkyäni. Näin hänet selvästi, kun olis, olisin itse ollut paikalla. Jokin kiinnitti hänen huomionsa, minä en tajunnut, mikä se oli, mutta Ami tiesi. Hän otti mikrofonin käteensä ja alkoi hengittää siihen. Isoäitini kuuli hengityksen ja luuli, että se oli minä. Hän sammutti valon, sulki oven ja meni omaan huoneeseensa. Ami sammutti monitorin. Oletko nyt tyytyväinen? Olen, mutta se oli, oli aivan uskomatonta. Hän nukkuu siellä ja täällä on päivä. Aika ja etäisyys rajoittavat teitä ihmisiä liikaa. En ymmärrä, mitä tarkoitat. Mitä tuntuisi lähteä matkalle tänään ja tulla perille eilen? Minä menen sekaisin tuollaista. Voisimmeko käydä Kiinassa? Kyllä vain. Mihin kaupunkiin haluaisit? Päätin olla möhlimättä enää, sanoin itsevarmana ja ylpeänä. Tokioon. Selvä. Lähdetään Tokioon. Japanin pääkaupunkiin, Ami sanoi, yrittäen hillitä naurunsa. Kuulimme Intian yli lännestä itään saapuen Himalajalle. Sitten alus pysähtyi. Saimme ohjeita. Ami sanoi saimme ohjata, Ami sanoi. Ruudulle ilmestyi outoja merkkejä. aiomme antaa merkin itsestämme. Keskustietokone ilmoittaa, että meidän pitää näyttäytyä jollekin jossain. Jännittävää. Missä ja kenelle? En tiedä, sillä tietokone ohjaa meitä. Nyt olemmekin perillä. Olimme käyttäneet välitöntä siirtymistä. Katsoin ulos ikkunasta. Olimme metsän yläpuolella noin 5 kilometrin korkeudessa. Koen laudan valo että olimme näkyvässä muodossa. Ympärillä oli paljon lunta. Tämä on Alaska, Ami sanoi tunnistu, tunnistajan paikan. Aurinko oli juuri lasketumassa mereen. Va valot vilkkujen alus alkoi liikkua taivaalla piirtäen kolmiota, kolmioita, jonka sivut olivat parikymmenen metrin mittaiset. Miksi teemme näin? Jotta tekisimme vaikutuksen, yritämme saada ystävämme huomioon heräämään. Hän on juuri tulossa, tuolta. Ami katsoi ruutua. Minä etsin ikkunasta ja löysinkin hänet. Etäällä puuden lomassa oli mies ruskeassa turkissa. Hänellä oli kivääri ja hän näytti pelästyneeltä. Hän tähtäsi meitä aseellaan. Minä kyyristyin pelästyneenä välttyäkseni osumalta. Amio huvitti käytökseni. Ei syytä huoleen, ufo kestää luodit ja paljon muutakin. Nousimme ylemmäksi, nyt aluksesta lähti monivärinen valosuihku. On tärkeää, että tämä mies muistaa ikuisesti kokemuksensa. Mielestäni olisi, olisi ollut riittävää lentää kerran hänen ylitseen eikä pelotella häntä puolikuoliaksi, sanoi se Olet väärässä. Miljoonat ihmiset ovat nähneet aluksiamme taivaalla, eivätkä enää muista sitä. Jos he havaintohetkellä puuhavat jotakin tavanomaista, he katsovat meitä näkemättä mitään. Sitten he unohtavat koko jutun. Meillä on asiasta pätevää tilastoa. Miksi tämä miehen pitää nähdä meidät? En tiedä tarkalleen. Ehkä hänen kokemuksensa on merkittävä jonkun erityisen kiinnostavan henkilön kannalta. Tai ehkä hän, hän itse on kiinnostava. Tutkin häntä herkkysmittarilla. Mies ilmestyy toiseen ruutuun, mutta vaikutti melkein läpinäkyvältä. Kultainen valo loisti kaunisesti keskellä hänen rintakehänsä. Mikä tuo valo on? Sitä voisi kutsua hänen rakkausmääräkseen, mutta se on epätarkka määritelmä. Se mittaa enemmänkin rakkauden voimakkuutta hänen sielussaan. Se on myös hänen kehitystasonsa. Hänellä se on 750 rakkausyksikköä. Mitä se tarkoittaa? Sitä, että hän on kiinnostava. Millä tavalla kiinnostava? Hänen kehitys, kehitystason saa melko hyvä maan asukkaaksi. Kehitystaso. Se kertoo hänen asemansa asteikolla elämästä enkeliin. Ammi sai karhun monitorinsa tähtäimeen. Myös karhu vaikutti läpinäkyvältä, läpi, läpinäkyvältä, mutta sen sisällä oleva valo oli himmeämpi kuin ihmisen rinnassa loistava valo. 200 yksikköä. Ami totesi ja etsi kalan. Sen sisäinen valo oli hyvin himmeä, 50 yksikköä. Maan ihmisten rakkausmäärän keskiarvo on noin 550 yksikköä. Kuinka suuri sinun rakkausmääräsi on Ami? 760 yksikköä. Vain kymmenen enemmän kuin metsästäjällä, minua ihmetytti. Maan asukkaan ja Amin välisen eron pianus. Niinpä niin, meillä on sama rakkaustaso. Mutta etkö sinä ole paljon kehittyneempi kuin maan asukkaat? Maassa ihmisten taso vaihtelee 300 ja 800 rakkausyksyn välillä. Joillakin on siis enemmän kuin sinulla. Tietysti, minun etuni on se, että tiedän asioita, joita he eivät tiedä. Maapallolla asuu hyvin arvokkaita ihmisiä, opettajia, taiteilijoita, sairaanhoitajia, palomiehiä. Palomiehiä? Eikö sinun mielestäsi ole jaloa vaarata henkensä muiden edestä? On. Minun setäni on varmaankin myös hyvin arvokas. Hän on ydinfyysikko. Kuuluisa ehkä, mutta mille fysiikan alalle setäsi on omistautunut? Hän kehittelee uutta asetta, ultraäänisädettä. Jos hän ei usko Jumalaan, hänen tasonsa ei ole, ei ole yli 500 yksikön. Jos hän sen lisäksi työskentelee asettuotannossa, luulen, että hän on hyvinkin alhaisella tasolla. Mutta hän on erittäin viisas mies, vastusti Namia. Sinä sekoitat jälleen asiat. Sedäsi on tietoja, mutta tiedot eivät välttämättä tee älykkäksi saatika viisaksi. Tietokoneessa voi olla valtaisa tietopankki, mutta se ei silti ole viisas. Kaivaisitko, kaivaisiko älykäs mies ansan, johon itse varmasti putoaa? Ei, mutta... Aset kääntyvät tekijöitään vastaan. Mielestäni Ami oli väärässä, mutta päätin silti uskoa häntä. Kuinka minä olisin voinut epäillä hän sanojaan? Olin silti hämilläni. Setäni hän oli sankari, niin älykäs. Hänellä on hyvä tietokone päässään, siinä kaikki. Ami sanoi lukien ajatukseni. Nimitämme asioita eri tavoin, maassa vain yksien aivojen toimintaan viisautta, vaikka meillä on kahdet aivot. Mitä? Yhdet aivot ovat päässä, ne ovat kuin tietokone ja ainoat aivot, jotka on te tunnette. Toiset aivot ovat rintakehässä, ne eivät näy, mutta ovat olemassa. Tärkeintä on se valo, jonka näet metsästäjän rinnassa. Meillä älykkyyttä ja viisautta on se, että nämä kahdet aivot ovat tasapainossa keskenään. Silloin päässä olevat aivot palvelevat rintakehän aivoja, eikä päinvastoin, niin kuin teidän tarkoittamassa tarkoittamassanne älykkyydessä yleensä. Hyvin hämmentävää, mutta alan ymmärtää paremmin. Mitenkä niiden, joiden rinta, rintakehän aivot ovat kehittyneemmät kuin päässä olevat aivot? He ovat hyvän tahtoisia hölmejä. Heitä on helppo huijata, toisten on helppo saada heidät tekemään pahaa niin, että he luulevat tekevänsä hyvää. Älyllisen kehityksen tulisi kulkea käsikädessä tunneelämän kehityksen kanssa. Vain sillä tavoin voi syntyä todella älykäs tai viisas ihminen. Vai niin voi näkemäsi valo kasvaa suuremmaksi. Öö, entä montako rakkausyksikköä minulla on, Ami? En voi kertoa sinulle. Miksi et? Jos tasosi on matala, pahoitat mielesi ja se on jos se on korkea, tulet omahyväiseksi ja tasosi voi laskea. Selitä tarkemmin, ole kiltti. Ylpeys himmentää valon, se on pimeän siemen. En ymmärrä. Meidän pitäisi olla nöyriä, jatkakaamme matkaa. Yhtäkkiä olimme palanneet Himalajalle, maapallon, maapallon toiselle puolelle. Jatkuu sitten osassa 7 ja, ja luvun 7 nimi on maisemamatkailua. Eli tämä matka jatkuu. Ja lukuja löytyy vielä, jos, jos, nämä kiinnostaa nämä tämmöiset jutut, niin tota, katsi tilata kanava, niin pysytte sitten perässä, kun tulee uusia. Ja sen ei tietenkään maksa mitään. Tälle Suomen Galaktiseen liittoon nyt voi liittyä jäseneksi. Se oli 26. päivä asti voimassa jäsenalennukset, eli kunnäjäsenyys oli puoleen hintaa ja perusjäsenyys oli miinus 33 prosenttia. Mutta mä ajattelin, kun nyt kun nämä porukalla on ollut joululomat ja tämmöiset tässä ja ehkä on saanut joulurahaa ja muuta, niin mä ajattelin, että mä jatkan sitä nyt ensi kuun viidenteen päivään asti sitä tarjosta. Eli mä äh, pidän näistä tarjosta. Eli nyt on sitten vielä aikaa hankkia se Suomen Klastien liiton jäsenyys, mihin kuuluu näitä ja kaikkia muuta mielenkiintoista. Niin tota, vielä on aikaa hankkia se sitten halvempaan hintaan. Ja sitten sitä tarjosta ei varmaan tule taas aikaa. Että viime vuonna oli ehkä yhdessä tai kahdessa kuukaudessa oli niinku joku viikon tai kahden tämmöinen tarjousjakso niin nyt katsiin liittyä, että näitä ei sitten varmaan ehkä kesällä tulee seuraavaksi joku tai jotain, mutta tälleen. Ja tota, siinä on kuulu kaikkea mielenkiintoista. Käykää katsomaan, mitä jäsenyyteen kuuluu tuolla alhaalla. Sitten on, on linkki, missä lukee, lukee jäsenyksistä lisää ja näkyy sitten se hinta tarkemmin. Se on tosiaan vuosi jäsenyys, se on vuoden voimassa. Ei se, se, on tosi halpa se hinta sitten, kun jäsenyys on 22, ,22 euroa 22 senttiä nyt. Se on normisti 44 euroa vähän päälle nyt se on 22 euroa, 22 settiä, ja tosiaan vuoden voimassa siellä kuuluneen jäsenet ja kaikki. Se on ne aikaisemmat jäsenet, mitä on ilmestynyt myös siihen sitten, ja sitten saa sen, mikä ilmestyy tuossa kohtaa ja sitten ensi vuoden puolella tulee vielä toinen. Eli useampi sitten yhteensä. Mutta joo, ei mitään. Metsi höpötteli tarpeeksi. Nähdään tulevilla videolla. Se